Mikä meni? Oi, varokaa mummi, hei. Kato paija, kato ylhäältä ylöspäin. Paija, kato ylöspäin. Pistä pari nähtiinkö pystyt. Digging them out! Best meni. Jäi. Ui, osu. Jäi! Siellä jäät saat! Ei! Jäihän se! Mikä toistelu? 4 ilmiä kuole! Se lesioni hitti piikin ja vie Fritsi seinä. Riitsi se. Musta on ihan GG. Mä pistin jo. Don't be proud of it. Te ollaan tosi ylpeitä, kun voitettiin tuo. siis, nämä on parhaimpia voittoja. Win is not a win. But win is a win. Siinä. Hyvä ikkuna! Mikäpä sieltä riipi? Terve! Miten sieltä tiesit? Jäänikö myös yksi tyyppi vaan saa? Averki. Täällä itse saa. Hop! Tuo Ylhä. Kymipi priit. Jengi. Ei. Jengi. Missä? Jäi. Jää. Mä oon aina tappanut tuon Flammen kutsin. Missä vika? Oisko ei tuu piha? Missä tuo on tuo defu? Joo. Siitä, 3 tyyppiä se ikkuna. Ja 1 freeze. Tää on hyvä saitti. Kukkuu saatana! Mitä helvetti? Kukkuu siinä vaan. En mie nähnyt. Kukkuu. Saunaan. Ei. Ihan ei jää. Täällä pari tyyppiä. Ho, pipi käytä. Tuossa. Saunassa siis. Mulla täällä. Vigili blubla. Vigili bubla. Bubla baba. Vigili bubla. Onko vigili pois? Ja koko ajan siihen uudestaan. Oota meillä on. Ja katso minua tänne. Onko se valmis? Siinä on takana yksi. Osuus. Tekilipu. Älä tällä kleikkaa sen, se tappaa se. Mä otin sen pois. Tappaa tuo klassimeet sillä kleikalla. Mä otin pois. No smoke. Niin se puskee, tässä on nää aiemmin. Tuleeko meidän selkää? Tulee, valkoisilta tulee. Jäi. Biljardin takana yksi. Biljardi. Pitääkö Saukko plänttää vai? Joo. Kokki on tuolla akuassa. Meillä on tää katkona tässä, jos te osaatte kulvaipi, niin ei pääse täältä kyllä. Ei pääse. Lässi sähköttää. Ei pääse. Ei pääse. Ei pääse. Ai! Jääkö se... Mikä on? Lässi on vika. Ammu se. Anni menee selkään ihan. Hei, se ei voi Anni on defaulttaa. Se ei voi defaulttaa. Tani oikein. Paaritsin takaa. Selkäs. Voitte vaikka holdata, kun ei se voi defaulttaa, kun me voi ampua. 2 kertaa meni sitä keskiaukealta freezistä läpi. Saitin. Endas. Joo, iso ikkuna hajosi ykkösen. Tää oli Saaks se skiliven pois? Saa. Vitut se on fast. Sit tosta hot bridgeillä inee. Anna mennä, Sankka. Anna mennä. Ja mun varmoja voi. Tulee kylkeä. Ei tuu. Ui, menisi appa. Kliipi ylös. Siinä se on. Se on siinä. Se on siinä. Momenttona se. Se on oman takaa. Se on siinä. Se on siinä. Miten? Ihan tosissaan sitten. Okei, no tiedätte mitä tehdään. Sermi-ikkunalle pläni. Ai kun se Hanhi, ota siellä tuo. Hanhi, ota siellä tuo. Se on se mihin ei saa ampua liekkiä. Ai se, nyt myötä. Nyt pitää mennä. Tää savua yhtään. Ai siihen! No niin, siihen tietenkin. Serve minä! Siihen mihin pallaa. Joo. En minä muista. Ja se edelonen perkele boksu. Mut hei, se on kiinni! Tappaa tonne kerkitti. Joo. Siellä on liekit vie. Tulee purko. Ei pro. Nyt tulee. Joo! Ei ne tuu. Me pitää mennä jonkun sen ikkunan yläpuolelle. Liekkevä. Mulla on vielä
Se on Vai- 3 vai- kaveria pullo. Se on 3 kaveria valmiina. Nyt tulee. Ikkuna. Laittaa kiinni. Hyvä. Hyvä Tanja. Hieno. Tatsakaan tuolle, tonne sermin takana. Äläkä punosta. Täältä tulee maate. Makka. Kyllä! Kyllä! Kaikki nyt. Kyllä ikkunalla. Joo, siis mie ajattelin, en tiedä, mie unohin sen. Mie heitän täältä toiselta saitilta. Et ollut ainut. Mä vein kaikki krimit sinne ja kaikki meni sinne.